Tällä videolla mä opetan, miten sä voit tehdä kasvojen imukuppihieronnan itse kotona. Ja sitä varten tarvitaan 2 imukuppia, pienempi ja isompi. Ja ihan ensiksi mä öljysin mun kasvot ja kaulan ja dekoltealueen. Mä tykkään käyttää itse tämmöistä ruusunmarjaöljyä. Tää on tosi hoitava ja kosteuttava ja rauhoittaa ihanasti kasvoja. Ja se sopii kaikille ihotyypeille. Mutta jos sulla on jotain omaa mitä sä tykkäät käyttää, niin se käy ihan hyvin. Ja mä näytän nyt vaan toiselle puolelle, mutta sama pätee, että sit kun oot tehnyt sen toisen puolen, niin ihan samalla lailla toiselle puolelle. Eli aloitetaan isolla imukupilla. Ja tästä tyvestä ota kiinni ja painalla. Ja sitten solisluun alle ja päästä irti. Ja sitten napsauta pois. Eli tulee semmonen alipaine imu. 3 kertaa näin samaan kohtaan. Sitten tuohon viereen. Ja sitten vielä tonne reunempaan. Niin koko tää solisluun alapuolinen alue käydään läpi samalla tavalla. Ja sitten tästä mistä aloitettiin, niin tehdäänkin liukukuppaus. Eli kun se jää kiinni ihoon, imukuppi, niin sit sä pidät sen imun ja liuutat tonne reunaan saakka. Ja sit vasta päästät irti. Tätä tosiaan kutsutaan liukukuppaukseksi. Noin, 3 kertaa sille samalle alueelle. Ja sitten siirrytään kaulalle. Kaulan iho on herkkä ja silloin tehdään vaan tietyllä tavalla tää kaula. Tässä on tämmönen päänyökkäjän lihas, niin sen alaosasta aloitetaan. Ja ihan sama menetelmä. Ensin painalletaan niin, että saadaan siihen kuppiin se imu. Ja sitten pidetään hetki ja päästetään irti. Semmoinen lyhyt pito. Jos sä pidät kovin pitkään, voi tulla mustelma. Tää on helppo tehdä, kun sen tekniikan oppii, mutta se vaatii sen muutaman harjoittelun alkuun. Et sen saa tarttumaan sen kupin siihen ihoon ja sitten malttaa pitää sen tarpeeksi lyhyen aikaa. Näin. Tässä ei lähdetä liukukuppaamaan tämän kaulan iholla. Et siinä riittää. Ja sitten leukalinja. Eli ihan tuohon leukaan, keskelle leukaa ja sieltä liukutus. Tässä leuassa riittää tehdä tämä liukukuppaus. Sä voit tehdä tuolla vähän leukalinjan alapuolella. Sen 3 kertaa. Ja sit sä voit siirtyä tähän niin kuin leukalinjan päälle. Tällä me saadaan pidettyä sitten tää leukalinja kauniina, selkeänä. Ei lähde tulemaan sitä kaksoisleukaa. Tää kiinteyttää hyvin. Ja sit siirry vähän ylemmäs. Niin suu pielestä tonne korvan eteen. Ja liuuttamalla. Samalla tää rentouttaa niitä lihaksia. Elikkä jos sä kärsit vaikka kireästä purennasta, meillä on purentalihashaasteita, niin tää auttaa rentouttaa myös niitä purentalihaksia. Nehän kulkee täällä. Sä voit käydä ihan tosta erikseenkin vielä keskeltä. Täältä alhaalta ylös. Alhaalta ylös. Ja sit mulla on monesti kireät purentalihakset, niin mä käyn ihan sit vielä tästä korvan etuosan kokonaan erikseen. Tästä alhaalta ylös, ihan niin kuin korvan edestä. Sen 3 kertaa liuuttamalla. Hyvä. Ja sitten lähelle silmää ei mennä tällä isolla, vaan just tästä poskipään kohdalta. No, mä jatkan tällä isolla, niin siirrytään otsaan seuraavaksi. Eli sitten keskelle otsaa imu ja irrotus. Sen 3 kertaa. Sä voit siirtyä vähän ylemmäs. Siinä tarttuu paremmin munkin ihoon. Keskellä otsaa herkästi saa paremmin tarttumaan sen sinne. Saa sen imun sinne paremmin aikaiseksi.
Ja sitten otsalla sä voit myös tehdä alhaalta ylöspäin. Täältä alempaa otsalta ylöspäin hiusrajaa kohti. Käydä tämän niin kuin otsan kauttaaltaan läpi. Samalla tavalla liukukuppauksella tässäkin. Hyvä. Ja nyt seuraavaksi siirrytään pienempään imukuppiin. Eli ihan samalla tavalla se toimii, mutta käydään nämä herkemmät ihoalueet, suun ympärys ja silmän ympärys tällä pienellä. Eli ihan huulen alapuolelle se pito. Tällainen hetkellinen pito ja irrotus. Ja sitten sama tuolle ylähuulelle. Huulen muotoja seuraten. Tämä auttaa myös parantamaan sitä huulten muotoa. Rentouttaa noita huulen ympärillä olevia lihaksia. Siinä on semmoinen ympyrämallinen lihas. Niin tämä auttaa rentouttamaan sitä. Jos haluat, niin sä voit myös tänne huuleen tehdä ihan huulen päälle sitä liukukuppausta. Sä saat semmoista luonnollista täyteläisyyttä. Ja sit voi pitää toisella sormella vastaan. Vähän niin kuin huulipunaa levittäisit. Tämän juonteen tästä sä voit käydä silleen, että aloitat tästä alhaalta, suupieleltä. Äsken tehtiinkin se. Sitten sä voit siirtyä tonne nenänpieleen, minne se loppuu tää juonne. Ja liuutus alhaalta ylös. Hyvä. Ja sitten vielä tästä poskipäältä. Jos haluat, sä voit käydä erikseen tän. Me tehtiin tää jo tuolla isommalla aavistuksen ylempää. Kuitenkaan ei mennä tonne silmän alle, vaan pysytään tässä poskipäällä. Sitten sä pääset kiertämään tänne yläluomelle, eli silmän ulkonurkka. Ja sä voit kohottaa aavistuksen sun sormilla kulmakarvaan. Ja sitten nimenomaan tuohon yläluomelle. Tää pito ja irrotus. Ei missään nimessä liikkuvalle luomelle tänne, vaan tää yläluomi. Ja samalla lailla kuin muuallakin, että kohta kohdalta, samassa kohtaasi 3 kertaa. Sitten sä voit siirtää aavistuksen paikkaa. Tää auttaa ihanasti kiinteyttämään näitä luomia, yläluomia, mitkä herkästi saattaa ajan kanssa muuttua raskaaksi ja lähtee väsyttämään sitä kasvojen yleisilmettä, niin sä saat luontaisesti kohotettua tällä harjoituksella myös. Hyvä. Siinä se. Toiselle puolelle ihan täysin samalla tavalla.